Vuokraturvan hallituksen puheenjohtaja Timo Metsola. Nykyään kuulee puhuttavan asuntoihin sijoittavista rahastoista. Mitä ne ovat ja kuinka ne toimivat? Asuntoihin sijoittava rahasto muistuttaa siinä määrin osakerahastoa, että ihan samaan tapaan kuin osakerahastossakin, niin sijoittajat laittaa tämmöiseen rahastoon rahaa ja sitten niillä rahoilla ostetaan tällä kertaa asuntoja. Ja ihan samalla lailla kuin näissä osakerahastoissa, niin myöskin asuntorahastoissa sijoittaja ei sitten enää niitä yksittäisiä asuntoja valitse, vaan idea on se, että kun on semmoinen toimija, jonka asiantuntemukseen sijoittaja luottaa, niin hän sitten sijoittaa tämmöiseen rahastoon ja siellä rahastossa on sitten se osaaminen ja ammattitaito siihen, että valitaan oikeat sijoituskohteet. Ja meillä Suomessa nämä asuntoihin sijoittavat rahastot on aika uusi juttu ja ne on myöskin sellaisia, että tämä meidän juridiikka on vähän kehittymätöntä, jonka takia niitä ei ole kauhean paljon, mutta ne asuntoihin sijoittavat rahastot, joita nyt viime vuosina on syntynyt, ne on valtaosin menestynyt aika hyvin ja erityisesti voin ylpeydellä sanoa, että omasta mielestäni ainakin meidän rahastot on pärjännyt hyvin. Ja mä uskon, että tulevaisuudessa, kun ihmiset haluaa kuitenkin sijoittaa asuntoon, mutta ei haluaisi itse nähdä sitä vaivaa, eikä haluaisi, että vuokralainen soittaa jouluaattona, että nyt katto vuotaa ja vettä tulee sisään, niin tämä on ihan tuottoisa ja ennen kaikkea niin kuin erittäin kätevä ja vaivaton tapa sijoittaa asuntoihin. Vuokraturvan hallituksen puheenjohtaja Timo Metsola, kiitos vastauksesta. Lisää tietoa asuntojen vuokrauksesta osoitteessa vuokraturva.fi.